Ei täällä asu sankareita, hävinneitä on niin monta. Kerjäläisiä vaan muuneita, jotka tullessaan tuovat muistojaan riekaleita ihmiselämän. Ei täällä asu uljas kansa, ei ketään löydy tahratella. Monet unohtivat unelmansa kivikatuihin tämän kaupungin, jossa Juudas pettää ystävää. Etsivät tieltä valoa maassa kyyneleiden. He saapuvat majataloon särkyneiden. Me tarvitsemme ystävyyttä vailla yhtään vaatimusta. Me pelkäämme niin menneisyyttä, joka